Terve kaikille! Tänään mä perustin oman YouTube-kanavan Darktoi YT ja tänään me pelataan Robloxia, eli Robloxin sisällä on monia eri pelejä ja me pelataan Blox Fruitia. Ja tällä hetkellä mä en oo mikään hirveän hyvä pelaaja. Mä oon kolmosmerel, joka on ihan ok, mut en mä tiedä. Ja meillä on Angel V3 ja meillä on Coal Maski saatu Cursed Shipiltä. Hieno Midnight Blade. Ihan kiva. Mastery 470 melkein. Ja tänään mä perustan tosiaan mun YouTube-kanavan kaikille tiedoksi. Ja nyt voitais oikeastaan tehdä pikkasen näitä questeja ehkä. Joten otetaan Pirate Millionaire Confirm. Sitten otetaan Buddha. Pikkasen näyttöä kauemmas aura päälle ja menoksi. Laittakaa kommentteihin, että millä levelillä ootte ja mikä on teidän paras fruitti. Mun paras fruitti tällä hetkellä on Blizzard, koska en ole hirveästi käyttänyt rahaa tähän peliin, jonkun verran kuitenkin. Mutta niin kun itemseistä huomaatte, niin Blizzard on mun paras. Ja mulla on niitä vaan yksi. Ja nytten voitais itse asiassa vaan tappaa näitä. Ja näitä voitais tappaa siihen asti, kunnes mä oon levelillä 1510. Nopeutetaan vähän videoa. Ja nytten oltaisiin saatu se mun kertoma 1510 levy. Ei mitään ihmeempiä tällä kertaa, mutta nähdään ensi videossa. Laita lempifruitti kommenttiin, laita monta levelillä oot ja like tätä videoa seuraavassa videossa. Se olisi tältä kertaa. Moi moi!